Kyllä. Meillä tosiaan täällä on tuottaja Aku, kuten viimeksikin taustalla hääräämässä. Eli jos webinaarin aikana herää kysymyksiä, niitä voi jättää tuonne chattiin. Siellä on linjoilla meiltä sitten asiantuntijat vastaamassa niihin välittömästi. Ja webinaarin lopussa nostetaan sitten kaikkein siisteimmät tai kiinnostavimmat kysymykset vielä meidän läpikäyntiin. Pyritään jättämään sinne loppuun kymmenkunta-ish minuuttia sille, että saadaan sitten vastautua myös osallistujien kysymyksiin. Lähtökohtana jälleen se, että keskustellaan hieman Microsoftin tietoturvasta. Poiketen edelliseen webinaariin, jos paikalla on siihen osallistuneita yleisön jäseniä, niin tänään näytetään ihan muutama taustatukikalvo. Meillä on myös lyhyitä demoja, että miten tuolla Microsoft-ympäristössä tietoturvaa ajetaan ja hallinnoidaan. Ei mitään kovin teknistä, mutta lähinnä halutaan tuoda esille sen niin kuin käytön helppous ja ehkä taas sitten se hallinnan keskittäminen, mikä on yksi tämän päivän keskustelun pihveistä. Ja tietysti tuo konkretiaa tähän puhumiseen, kun näkee pikkasen sitä portaalia siellä. Ja siinä, missä viimeksi me puhuttiin tietotyöstä, niin me puhuttiin Wordista ja Teamsista ja Plannerista, jotka on silleen suht tuttuja termejä. Nyt me ruvetaankin puhumaan tietoturvasta, tietosuojasta, Purviewsta, Entrasta, Defenderistä, erilaisista suiteista. Siinä menee helposti sekaisin. Niin sen takia muutama sellainen tukikalvo tulee, jos niin kuin pystyy vähän seuraamaan, että mistä nämä kundit nyt puhuu. Että se oli niin kuin tässä rakkeessa ja tarkoitti noin suurin piirtein tuota juttua. Mutta tärkeää kuitenkin huomioida se, että tämän päivän keskustelu on kuitenkin niin sanotusti yleismaailmallinen keskustelu. Eli pyritään pitämään taso sellaisena, että se on vähän kaikille kaikkea. Me ei oteta niin voimakkaasti nyt kantaa niin kuin yksittäisiin regulaatioihin tai jonkun tietyn liiketoiminta-alueen vaatimuksiin. Ne on aina sellaisia, jotka täytyy kuitenkin yrityskohtaisesti ja tavallaan ehkä sen organisaation niin kuin tekninen maturiteetti huomioiden niin syventyä tarkemmin. Eli ei taaskaan tule sellaista yhtä hopealuotia, joka niin kuin korjaa kaikki ongelmat ja säästää tuhansia. Mutta ehkä avaa sen, että Microsoft on syystä tällä hetkellä vähän raflaavasti sanottu maailman suurin tietoturvatalo. Et siellä oikeasti on kyvykkyyttä, mitä siellä ei vielä 5-6 vuotta sitten ollut, ja se kehittyy tällä hetkellä tosi valtavaa vauhtia. Kello on 10. Mä voisin katsoa tuonne meidän tuottajan suuntaan, että minkälainen määrä meillä on jengiä linjoilla. Siellä on 27. 27. Pikkuhiljaa ruvetaan lyömään hommaa käyntiin. Tervetuloa Otaverkon Microsoftin tietoturvawebinaariin. Me pidettiin joitain viikkoja sitten edellinen webinaari, missä me puhuttiin Microsoftin tietotyökaluista, eli siitä niin kuin modernin työn hallinnasta, miten pilviympäristö on tuonut tullessaan sen, että sovellukset keskustelee keskenään. Ja jo silloin me luvattiin, että seuraavassa webinaarissa palataan sitten voimakkaammin siihen, että miten se Microsoft-ympäristön tietoturva oikeasti tänä päivänä toimii ja mitä kaikkea me voidaan tehdä siellä ilman kolmannen osapuolen sovelluksia. Ja nyt nimenomaan painotan tätä, että tarkoituksena ei ole sanoa, että joku ratkaisu on parempi kuin toinen, vaan enemmän ehkä avata juuri sitä, että tämmöiset kyvykkyydet nykyään on, tämmöistä automaatio on, näin sitä hallitaan, tämän takia se on tärkeää. Ja sitten mielellämme keskustellaan jatkokeskusteluissa sitten halukkaiden kanssa tarkemmin siitä, että miten ne ratkaisut on niin kuin oman organisaatioon otettavissa käyttöön ja mitä hyötyjä ja säästöjä ja tämmöistä yksittäisen organisaation voisi niin kuin niistä itselleen saada. Mutta tosiaan, hei, tervetuloa. Mun nimi on Korkeamäen Antti ja mä toimin Otaverkolla avainasiakaspäällikkönä ja yleisenä käsien heiluttelijana. Eli nimenomaan tässä palvelunhallinnan, palvelukehityksen, asiakaspalveluhommissa. Toimin tänään enimmäkseen keskustelufasilitaattorina ja Arttu mun mukanani on sitten huomattavasti minua pätevämpi tässä tietoturvapuolessa. Joo, eli mun nimi on Arttu Kilpinen ja mä oon Otaverkolla sitten teknisenä asiantuntijana pilvi- ja tietoturvapalveluissa. Eli näitä tämän päivän aiheita sitten käytännönläheisellä tasolla konfailen ja neuvon ihmisille. Yes. Ja tänään puhutaan tietoturvasta, tietosuojasta, ehkä vähän siitä, että millä tavoilla nykypäivän organisaatiot altistuu tietoturvauhille.
nyt ei sukelleta sinne nyt ihan kaikkeen, että miten vakoiluohjelmat toimii ja miten niin kuin palvelunostohyökkäykset toimii, vaan yleisellä tasolla, mitkä on niitä ehkä niin kuin kriittisimpiä riskejä, mitä organisaatiot tällä hetkellä kohtaa. Me puhutaan taas Microsoftin Business Premium-lisenssikokonaisuudesta. Eli käytännössä siitä meidän suosittelemasta ja yleisemmin tai yleisesti käytössä olevasta lisenssistä ja mitä sen sisällä voi tehdä. Mutta ehkä ennen kuin hypätään sinne tekniikkaan, niin tämä aihe on, no mä oon tehnyt tätä hommaa nyt 10 vuotta ja sanotaanko niin kuin vielä 5 vuotta sitten, niin tietoturvateemaa joutui tavallaan niin kuin työntämään narulla. Et sitä ei niin kuin, se ajateltiin sellaisena asiana, joka on niin kuin riski vaan isoille organisaatioille. Ei meillä ole mitään, minkä takia meitä kohtaa hyökättäisiin, mitä tästä nyt kukaan saa. Maailma on muuttunut tosi paljon. Organisaatioiden ja työntekijöiden ymmärrys on lisääntynyt. Totta kai siis uhat on lisääntynyt. Tekoäly tuo aivan täysin uuden kerroksen siihen, kuinka paljon me tällä hetkellä kohdataan niin kuin tosi hyvää haittaohjelmaa, kalasteluyritystä, niin edes poispäin. Mutta myös lainsäädäntö on tuonut todella paljon lisävaatimuksia. Et ihan jo pieniäkin organisaatioita reguloidaan, vaatimukset nousee koko ajan, auditointikriteerit nousee koko ajan. Me puhutaan sertifioinneista, me puhutaan NIS-2, DORA 2. Näitä on vaikka kuinka paljon. Ja siellä oikeastaan nyt sitten ne teemat, mitä me tullaan nostamaan, liittyy voimakkaasti just tähän regulointiin. Eli miten me luokitellaan tietoa, miten me suojataan käyttäjiä, miten me suojataan niin kuin, niitä järjestelmiä, mitä tietoa saa mennä minnekin ja kuka on niin kuin, oikeutettu sitä lukemaan. Mutta myös siitä koitetaan ehkä ottaa vähän se aspekti, että kun tämä on niin laaja tämä niin kuin, kenttä, niin me ei voida olettaa, että jokaisen organisaation jokainen työntekijä on koko ajan kartalla, mitä uhkia häneen kohdistuu ja miten hänen tulee toimia, vaan mietitään sitä kontrollien ja niin kuin tämän meidän ympäristön hallinnan kautta, että miten me voidaan parhaiten ohjata tätä työntekijää toimimaan oikein, minkälaisia asetuksia, rajoitteita, tämmöisiä niin kuin turvaportteja me pystytään tekemään ilman, että se työnteko kärsii, mutta niin, että se tietyllä tapaa se työntekijä on niin kuin jokseenkin turvassa. Juuri näin, eli siis hyvä tietoturva luottaa siihen, että ei ole edes mahdollista tehdä asioita väärin, ainakaan niin kuin ihan päin prinkkalaa, vaan ne tekniset kontrollit ohjaa ikään kuin automaattisesti, että sen käyttäjän ei tarvitse niin kuin koko ajan miettiä, että miten tämä nyt kannattaisi tehdä. Kyllä. Sitten pystyy niin kuin vähän vertaan siihen, että meillä on liikennesäännöt ja niitä joko noudatetaan tai niitä ei noudateta. Mutta sitten kun meillä on itsestään ajava auto, niin se ei niin kuin mieti, että mikä on nopeusrajoitus, vaan se menee täsmälleen sitä vauhtia. Ja vähän ehkä ontuva vertaus, mutta se on nyt se meidän pointti. Arttu voisi laittaa ensimmäisen meidän tukikalvoista näkyviin, koska nyt kun me puhutaan Microsoftista, niin nyt me tullaan viljeleen tuotennimiä. Ja se tulee meiltä niin selkärangasta, että mä joudun pahoittelemaan sitä niin kuin heti alkuun. Mutta nyt puhutaan nimenomaan Microsoftin työkaluista. Lähtökohtana työkalut voisi jakautua niin kuin 4 osaan. Siellä on identiteetit, eli me käyttäjät. Ketä me ollaan, mitkä tietoa me päästään, identiteetit ja pääsyhallinta. Sitten me puhutaan vähän laitteista, datasta ja dokumenteista, ja sitten ehkä sellainen, niin kuin mikä on nostanut päätään kaikkein eniten viime aikoina, siitä jatkuvasta valvonnasta, miten me reagoidaan, kun me havaitaan se poikkeama. Mutta Arttu voi ehkä ottaa tästä isommin kopia, minkälaisista nimistä me puhutaan, miten Microsoft kutsuu omia tuotteitaan tässä kontekstissa. Eli ehkä kaikista tärkeimpänä ja semmoisena monella tapaa myös niin kuin helpoimpana konfiguroida ja nopeampana on tämä identiteetin ja pääsyn hallinta. Eli se on tietysti siinä pohjalla, että kun identiteetit luo sen pääsyn sinne yrityksen luottamukselliseen dataan, niin silloin meidän täytyy suojella sitä identiteettiä, eli siis käyttäjää esimerkiksi. Tietysti kaikki tietää vahvat salasanat, moni tietää nykyään myös MFA:n. Tietysti hyökkääjien taktiikat on kehittynyt sikäli, että se niin kuin perus MFA ei välttämättä ole enää niin kuin suositeltava se number matching, että tulee puhelimeen tietty numero ja se laitetaan sitten
sinne järjestelmään. Tässä Microsoft puhuu siis Entrasta, se on se Microsoftin pääsynhallintatuote, mutta sitten kun mennään päätelaitteiden suojaukseen, niin meillä on ensinnäkin pohjana siellä Microsoftin Intune, eli Microsoftin laitehallintaohjelmisto, jossa sitten me voidaan määrittää erilaisia sääntöjä sille laitteelle, jotta sillä laitteella päästään sinne yrityksen luottamukselliseen tietoon käsiksi. Eli sen laitteen täytyy täyttää tietyt tietoturvamääritykset, jotta sitä voidaan hyödyntää siinä yrityksen toiminnassa. Että nimenomaan, tämä on jo ensimmäinen sellainen, että nämä keskustelevat keskenään. Kyllä. Eli meillä on jonkunlainen käyttäjä, jolla on määritelty tietynlainen niin kuin laite, ja sitten jos se käyttäjä koittaakin kirjautua eri laitteella, niin meillä nousee lippu pystyyn, että tämä on poikkeavaa, tätä ei kuulu tapahtua, mitä täällä tapahtuu, me ei anneta pääsyä. Kyllä, juuri näin. Ja sitten tietysti laitteisiin liittyy myös vahvasti tämä päätelaite virustorjunta tai haittaohjelmatorjunta laajemmin. Eli siis Microsoft puhuu Defender-tuotteesta. Ja tässä taas tämä keskenään keskustelu sitten sen Defenderin ja Intunen välillä. Eli siis me voidaan laittaa Intunesta sääntö, että siellä laitteella täytyy olla se Defender pyörimässä, jolloin jos se Intune havaitsee, että laitteella ei olekaan jostain syystä sitä haittaohjelmatorjuntaa, niin sitten taas se pääsy voidaan evätä. Ja sitten vielä neljäntenä tuotteena on tämä Microsoftin Purview, joka liittyy siis näihin regulaatioihin ja vaatimuksiin ja datan hallintaan erityisesti. Eli me voidaan luokitella vaikka dokumentteja automatisoidusti tai manuaalisesti, miten ikinä yritys kokeekaan sen tarpeelliseksi, niin että ei tarvitse enää niin kuin vaikka dokumenttipohjiin sitä luottamuksellisuusleimaa laittaa, että tämä on nyt luottamuksellinen tai julkinen, vaan se voidaan laittaa tulemaan automaattisesti esimerkiksi niin kuin jokaiselle dokumentille oletuksena tietty luokitus, tai sitten me voidaan tehdä semmoinen automaatio, että kun se Purview havaitsee siinä dokumentissa olevan esimerkiksi henkilötunnuksia, niin silloin se automaattisesti vaikka nostaa sitä leimaa sitten niin kuin luottamuksellisemmaksi. Ja tämä on ehkä, virusturviakin, niitä on ollut siis viimeinen 20-30 vuotta. Microsoft ei aikoinaan ollut hirveän vahva. Defenderillä ei vielä sanotaanko 5 vuotta sitten ollut maailman paras maine viruksen torjuntaohjelmana. Mutta kun me mennään tänne niin kuin datapuoleen, niin se on varsinkin, että alat, jotka on ollut jo vuosia reguloituja, on joutunut harjoittamaan projektin ja tiedon hallintaa niin kuin ulkoisissa järjestelmissä ihan tämän niin kuin tiedon suojauksen ja luokittelun ja tämmöisen niin kuin vuoksi. Nyt jos me mietitään Purview-työkalua ja sellaista termiä vaikka kuin DLP, eli Data Loss Prevention, niin me pystytään rakentamaan nykyään meidän ympäristöön jopa semmoinen automaatio, että me tunnistetaan, jos joku koittaa ladata sieltä tietoja ulos. Tai me voidaan automaattisesti estää se esimerkiksi niin, että dokumenttia lähettäessä sähköpostin liitteenä, niin se katsoo, että onko se vastaanottaja organisaation jäsen vai organisaation ulkopuolella. Ja sitten me voidaan laittaa se hälyttämään siitä, kun sitä dokumenttia jaetaan organisaation ulkopuolella, tai me voidaan kokonaan estää se automaattisesti, että se viesti ei niin kuin lähde. Just näin. Ja nyt nimenomaan korostan tässä, että me puhutaan paljon siitä, että me voidaan sitä, me voidaan tätä. Kaikki nämä esimerkit lähtökohtaisesti kuuluu siihen peruslisenssiin. Eli sitten se niin kuin voimakkaasti reguloidun vaikka esimerkiksi niin kuin vakuutus- ja finanssialan puolella, niin sitten siellä tulee sellaisia lisälisenssejä ja lisäkilkkeitä, jotka on ehkä hyödyllisiä ottaa käyttöön. Puhutaan siitä tässä niin kuin webinaarin lopussa sitten ihan vähän. Yleisajatus on kuitenkin se, että kaikki nämä esimerkit on nyt siellä lisenssissä jo olemassa ja ne on aika helppo ottaa käyttöön. Ja se on ehkä sitten se seuraava teema, mihinkä me voitaisiin hypätä. Eli nyt taas puhutaan ehkä vähän sillä, että miltä maailma joskus aikoinaan näytti. Nämä tämmöiset isot järjestelmähankkeet, tietoturvahankkeet, ne oli aika raskaita projekteja. Siinä tehtiin paljon selvitystyötä, palkattiin ehkä suunnittelukonsultti ja sitten palkattiin toteuttava konsultti erikseen. Nyt kun me ollaan siellä Microsoftin pilviympäristössä, niin tämä on keventynyt aivan valtavasti. Totta kai siis automaatiota tullessaan paljon ja tietyllä tapaa semmoinen tietyn tason niin kuin standardointi tuo jonkun verran helppoutta. Mutta se ehkä kuitenkin se suuri helppous on siellä hallinnassa. Sun ei tarvitse olla enää
niin kuin kellarissa asuva niin kuin tietoturvakoodari, ymmärtääksesi, kuinka nämä niin kuin kliksutellaan paikoilleen. Kyllä. Mitäs? Et siellä on näitä esimerkiksi pohjia. Otetaan vaikka esimerkkinä tämä Purview ja nämä tiedon luokittelu, niin me voidaan esimerkiksi finanssialan kaikki nämä yleisimmät tietotyypit, niin sieltä ottaa jo valmiiseen pohjaan. Eli meidän ei täydy opettaa sille järjestelmälle, että millaiset merkkijonot on niitä enemmän tai vähemmän luottamuksellisia, vaan siellä on ne yleisimmät esimerkiksi finanssialan tietojen käsittelyyn liittyvät tietotyypit jo valmiiksi koulutettu sillä järjestelmälle, jolloin me vaan niin kuin enabloidaan se ja sitten se alkaa seuraamaan niitä. Meillä oli vähän se ajatus, että me pystytään niin kuin periaatteessa tekemään tämä tunnissa. Se on aika iso lupaus, mutta jos nyt mietitään, niin me puhutaan nimenomaan äsken esitellystä niin kuin 4 osakokonaisuudesta. Ja sitten Microsoft käyttää tällaista termiä kuin baseline. Miten sä avaisit sitä? Mikä on Microsoftin baseline? No baseline, vaikka tässä laitehallinnassa, niin viittaa niin kuin siihen tietoturvan tasoon, jota pidetään ikään kuin tämmöisenä pohjatasona, että vähintään laitetaan semmoiset määritykset. Ja sitten jos koetaan tarpeelliseksi, niin voidaan niitä kiristää. Mutta määritykset on niin kuin globaalien tietoturva-ammattilaisten määrittelemiä, että tämä on se pohjataso, joka on todettu hyväksi, jolloin se sitten tietysti vähentää sitä suunnittelu- ja konfiguraatio- ja kaikkea tällaista taakkaa, mitä sitten liittyy siihen enablointiin. Näin kokemuksen syvällä rintaäänellä tässä on pakko sanoa, että aina välillä niitä kannattaa tarkastella kriittisesti. Siellä on tiettyjä vaatimuksia. Yhtenä esimerkkinä nousee tällainen 14 merkin pakollinen PIN-koodi, joka tuli tässä taannoin vastaan. Että se ei varsinaisesti enää helpota työntekoa, että sulla on pidempi PIN-koodi kuin mikä sun alkuperäinen salasana oli. Et kyllä se siis semmoinen tietynlainen niin kuin ymmärrys, että mitä mä kliksuttelen ja mitä mä hyväksyn ja otan käyttöön, niin se edelleen vaaditaan, mutta se on edelleen silti tehtävissä niin kuin tunneissa. Että se ero siinä, että me otetaan se baseline-malli ja sitten siitä tarkastellaan, että okei, sopiiko nämä kaikki asetukset meidän organisaatiolle. Jos kyllä, niin laitetaan ne päälle. Jos ei, niin otetaan näistä muutamat pois. VS se, että me nollasta lähdetään suunnittelemaan, että mitä meidän edes pitäisi tehdä. Niin se baseline antaa sen pohjan siihen, että tähän suuntaan ainakin kannattaa lähteä. Kyllä. Ennen kuin mennään eteenpäin, meidän tulee olemaan tietoturva-automaatiosta, tekoälyn hyödyntämisestä, sen tietoturvan valvonnassa tuolla vähän lisäsisältöä, mutta ehkä nyt sitten kuitenkin semmoinen pihvi, että entäs tekoälyn tietoturva? No nyt tähän siis Microsoftilla on tietysti toi Copilotti ja suurin hyöty ehkä yrityskäytössä sillä Copilotilla sitten verrattuna tämmöiseen yksityiskäyttöön on se, että se yrityskäyttöinen Copilotti pääsee niihin yrityksen tietoihin käsiksi. Mutta sitten, jos ei olla ihan varmoja, että miten me halutaanko me antaa sille Copilotille pääsy niin kaikista luottamuksellisempiin tietoihin esimerkiksi, niin me voidaan rajata siltä pois esimerkiksi näillä leimoilla niin, että yrityksellä on tietyt luottamuksellisuusleimat, tietyt luottamuksellisuustasot dokumenteissa käytössä. Me voidaan sanoa sille Copilotille esimerkiksi, että älä käsittele mitään, mikä on tietyn luottamuksellisuustason yläpuolella. Tai vaikka älä käsittele mitään, mikä on tällä tietyllä SharePoint-saitilla, jolloin me voidaan sitten varmistua siitä, että sitä tietoa ei niin kuin käytetä väärin, ja kun tähän liittyy tietysti monia kysymyksiä, että se on vähän niin kuin semmoinen mystinen se tekoäly monelle, niin sitten kun ei ole sitä luottamusta oikein, niin sitten sitä luottamusta saadaan enemmän sillä, että pystytään niitä kaikista kriittisimpiä tietoja siltä rajaamaan pois. Kyllä. Ja tässähän tullaan myös esimerkiksi tiedon ajantasaisuuteen. Eli meillä saattaa olla SharePointissa vaikka 4-5 erilaista versioa jostain tiedostosta, miten Copilot antaa meille sen viimeisimmän tiedon, niin tämä taas, että kun se tieto on keskitetty, se on fiksusti hallittu, sitä niin kuin Purviewn ominaisuuksia hyödynnetään, niin silloin myös se tekoäly hyötyy siitä, että se niin kuin datahallinta on siellä pohjalla kunnossa. Kyllähän sitten vielä, jos ajatellaan niin kuin Microsoftin työkaluja, niin mehän voidaan myös sit asettaa ulkoisille tekoälytyökaluille
tavallaan niin kuin tietoturvablokkeja. Siis jos me heittäydytään tosi ilkeäksi, niin mehän voidaan sanoa, että firman tietokoneella ei ChatGPT mennä. En suosittele. Se tekee siitä heti kurjempaa ja huonoa työntekijäkokemusta. Eli vaikka me tuossa alussa puhuttiin paljon siitä, että nämä työkalut tarjoavat tosi hyviä kontrolleja sen työntekijän ohjaamiseen, niin kyllä siellä silti pitää se jonkunlainen tietoturvapolitiikka, jonkunlainen tekoälyohjeistus siellä organisaatiolla olla. Et mitä työkaluja milläkin tavalla on ok käyttää. Microsoft Copilot on totta kai siis rakennettu sinne sisälle. Se pystyy hyödyntämään tietoturvadataa, se pystyy hyödyntämään finanssidataa, lomadataa, siis aivan kaiken. Mutta sitten jos sä oot vaikka jonkun tosi niche-aiheen niin kuin parissa, sä haluat vaikka koodiriville jonkun mielipiteen tai korjauksen, niin Copilot ei siihen välttämättä ole se paras työkalu. Ja kyllä mä suosittelen, että organisaatiot mahdollistaa sit myös sellaisen muiden luovien työkalujen käytön. Ja tietysti se, että niin kuin sanoin, niin se identiteetti on ikään kuin tämä tietoturvan perusta monella tavalla, niin se nivoutuu tähän tekoälyyn myös sikäli, että Copilot tai vaikka ChatGPT:llekin, kun annettaisiin pääsy sinne yrityksen dataan, niin se käyttäjä, joka sitä Copilotia tai ChatGPT:tä käyttää, niin ei siltikään pääse käsiksi sen Copilotin kautta mihinkään dataan, millä sille käyttäjälle ei ole jo pääsyä. Juuri näin. Että se toimii siinä käyttäjän kontekstissa. Kyllä. Eli tavallaan tämmöisissä tekoälykäyttöönotoissa, niin se on ehkä se kaikista tärkein, että varmistetaan, että sillä käyttäjällä ei ole enempää pääsyä kuin mitä hän tarvitsee, koska siis vaikka semmoisessa tilanteessa, että sillä käyttäjällä olisi liikaa pääsyä, niin se välttämättä ei siltikään osaa mennä sinne paikkaan etsimään sitä tietoa, mitä se ei saisi nähdä, mutta tämä Copilot tietysti helpottaa sitä tiedon löytämistä, jolloin sitten, jos nämä roolit ja käyttöoikeudet on pikkasen vinksallaan, niin se Copilot antaa niin kuin helpomman tien sitten sinne ehkä niin kuin semmoiseen tietoon, mihin ei pitäisi päästä. Kyllä. Meillä on tässä kohtaa tarkoituksena näyttää ehkä ensimmäinen lyhkäinen demo. Arttu laittaa sieltä ruudun valmiiksi. Ja tässä on tosiaan ehkä niin kuin syytä muistuttaa, että me puhutaan tosi geneerisellä tasolla sitten kuitenkin. Organisaation toimiala voi olla vaikka teollisuudessa, jossa tämä identiteetin hallinta muuttuu heti vähän erilaiseksi, kun meillä on niin sanotut blue collarit ja white collarit, meillä on tuotantoyksikköä ja meillä on toimistoyksikköä. Silloin se ei ole näin mustavalkoista. Silloin sille täytyy niin kuin uhrata oikeasti ajatuksia, että kello on minkälaiset oikeudet, ja kun niitä pahimmassa tapauksessa tunnuksia käytetään kerran vuodessa tehtaan puolella, kun käydään tietoturvakoulutus. Niin nämä pitää osata sitten tietysti suunnitella. Se ei ole enää semmoinen tunnissa käyttöön. Se kuulostaa liian myyntipuhelta. Mutta jos me mietitään tavallaan tällaista keskivertoa tietotyöläisorganisaatioa, jossa kuitenkin valtaosa töistä tehdään tietokoneella, meillä on ne muutama toimipiste, meillä on tietyllä tavalla määritellyt niin kuin työroolit, niin silloin tämä mustavalkoisuus on aika nopeasti sovellettavissa. Joo. Eli tässä ensimmäisenä mä näytän ihan vaan nopeasti täältä Entran portaalista tämän Conditional Access-ominaisuuden. Eli siis tämä on semmoinen, että kun on ne vahvat salasanat ja on se MFA käytössä, niin tämä on sitten niin kuin se ehkä kolmanneksi tärkein, että mikä pitää olla kunnossa. Eli siis Conditional Access, vapaasti suomennettuna ehdollinen pääsyoikeus. Eli siis juurikin näitä, mistä alussa puhuin, että esimerkiksi sen laitteen täytyy täyttää tietyt vaatimukset ennen kuin sillä laitteella pääsee organisaation dataan. Tämä conditional access on se, jossa ne säännöt sitten määritellään, että mitä sen laitteen, mitä sen käyttäjän, mitä vaatimuksia täytyy täyttää, jotta päästään sinne organisaation dataan. Ja tässä Microsoft on tietysti tehnyt tällaisia ihan valmiita pohjiakin. Näitä on kaiken näköistä. Täältä mä nostasin esiin esimerkiksi tämän Require Compliant or Hybrid Azure AD Joint Device. Siinä on vielä vanha termi Azure AD. Nykyään se termi on siis Entra. Eli siis tässä se kuvaa sen, eli tosiaan juuri tuo mitä sanoin, eli sen laitteen täytyy täyttää ne vaatimukset, mitä se laitehallinta sille laitteelle asettaa. Esimerkiksi, että siellä täytyy olla levysalaus päällä, siellä täytyy olla se haittaohjelmatorjunta päällä, muuten ei pääse. Ja sitten me voidaan tehdä tänne myös niin kuin toissijaisia ehtoja, että
jos me havaitaan, että se laite tai käyttäjä ei täytä sitä vaatimusta, niin me voidaan vaatia siltä esimerkiksi vahvempaa tunnistautumismetodia. Eli siis ainoa vaihtoehto ei ole blokata sitä pääsyä, vaan me voidaan laittaa lisätarkistus sille pääsylle. Juuri näin. Tämä laitteen compliance on yksi aika iso juttu. Ja se on äärimmäisen helppo laittaa paikoille. Kyllä, todellakin, että tässähän on tämä template, niin tästä vaan se kytketään päälle, niin sitten se on päällä. Tietysti näissä conditional accesseissa kannattaa aina muistaa se, että jos näitä itse rupeaa konfiguroimaan, niin siinä on se riski, että sitten evätään pääsy myös semmoisilta, joiden täytyisi oikeasti päästä sinne. Eli siinä täytyy olla aina tarkkana, että tavallaan semmoinen hätäkäyttötili aina jätetään pois siitä säännöstä, jolloin sillä hätäkäyttötilillä aina päästään, ainakin niin kuin sen testauksen aikana, että kunnes sitten tajutaan, että okei, tämä ei rikkonut mitään. Joo. Ja näitä siis conditional access-sääntöjä on niin kuin lukematon määrä. Siis käytännössä loputtomasti, koska sä voit itse luoda semmoisen, minkä sä haluat. Ja sitten meillä voi olla erilaiset säännöt esimerkiksi Office-ohjelmiin, toiset säännöt vaikka SharePointiin, ja meillä voi olla niin kuin sitten se tietty datasäilö, missä elää se kaikista luottamuksellisin data, johon on sitten kaikista tiukimmat nuo määritykset siinä, että sen tosiaan käyttäjän laitteen täytyy täyttää ne ennen kuin päästään. Mutta tätä ei tarvitse tehdä niin tiukaksi, että mihinkään ei pääse. Kyllä. Me voidaan nimenomaan siis sen luottamuksellisuuden mukaan miettiä se, että mikä on se vaadittava taso. On. Ja täällähän on tyypillisiä kompastuskiviä, ne laitetaan nimenomaan liian tiukaksi, tai sitten niitä ei dokumentoitu, ne on ehkä määritelty tuonne järjestelmään, mutta sitten ei ole organisaation sisällä dokumentoitu, ja sitten meidän CFO lähtee konferenssiin Keski-Eurooppaan. Mikään ei toimi. Ja sitten raavitaan, että mikä tässä on vikana, miksi ei toimi, mutta siellä oli se joku conditional access päällä, että tuosta maasta ei saa kirjautua. Jostain syystä. Eli nämä on syytä dokumentoida. Kyllä. Ja tavallaan sen organisaation IT-vastaavan sitten ymmärtää, että millaisia sääntöjä siellä on päällä. Toinen nosto, minkä mä haluan tehdä, on tämä Require Phishing Resistant Multifactor Authentication for Admins. Eli siis jos ja kun meillä on käyttäjä, jolla on sitten järjestelmävalvojan oikeuksia tänne Microsoft-ympäristöön, eli tavallaan sillä tilillä on mahdollisuus tehdä paljon tuhoa, joko vahingossa tai sitten niin kuin tahallisesti, niin niille tileille on syytä asettaa sitten tämmöinen ei pelkästään MFA-vaatimus, vaan myös kalasteluresistentti MFA-vaatimus. Ja tämäkin onnistuu sikäli noilla Business Premium-lisensseillä, että jos käyttäjällä on se oma työpuhelin, niin samalla tavalla kuin hän vastaanottaa vaikka sen tekstiviestikoodin tai sen autentikaattorin number matching koodin, niin me voidaan sitten käyttää sillä autentikaattorilla tätä niin sanottua FIDO2-standardia, joka on kalasteluresistentti sikäli, että se FIDO2-standardi määrittää sen laitteen, että se laite voi lähettää sen autentikoinnin ainoastaan sinne Microsoftin hyväksyttyyn päätepisteeseen. Eli siis se ei ole mahdollista, että se kalastelija, se hyökkääjä siitä välistä saisi sen autentikoinnin haltuunsa. Kyllä. Mikä sitten tietysti tekstiviestiautentikoinnilla niin on periaatteessa mahdollista, eli sen takia sitä ei suositella käyttävän ainakaan noihin järjestelmänvalvojan tunnuksiin. Ja tämähän on ominaisuus, joka on ollut olemassa siis tämmöisinä vaikka kirjautumiskortteina tai USB-tikkuina tai tällaisina, ja nyt niin kuin Microsoft on alkanut kehittää sitä myös itse tuonne niin kuin omaan järjestelmänsä sisään. Et jälleen en sano, että aina paras ratkaisu, mutta myös se optio, että ei enää tarvita sitä kolmannen osapuolen kilkettä siihen väliin, niin on nyt olemassa. Kyllä. Toinen ehkä demoaihe, mikä meillä oli suunnitelmissa tänään, että jos puhutaan ehdollisista pääsyoikeuksista tai tuosta ehdollisesta pääsyhallinnasta, niin toinen on sitten nimenomaan tämä tieto. Näillä on aika suuri yhteys toisiinsa, mutta sitten siirrytäänkin ehkä tuolta Entrasta tai Defenderistä sinne Purviewn puolelle. Joo, eli tosiaan kun puhuin niistä luottamuksellisuusleimoista, niin käytännössä ne toimii näin, että tässä kun käyttäjä esimerkiksi lähtee muokkaamaan uutta Word-tiedostoa,
niin sieltä automaattisesti tulee se leima. Tässä kun saan tämän Wordin auki. Kyllähän yksi demoefekti jokaiseen webinaariin tarvitaan. Joo, tämä ei ole edes vielä mikään demoefekti, tämä on vaan palveluhitautta. Eli tuossa nähdään, tuolla on tuommoinen sisäinen leima, tulee tuonne dokumentin otsikkoon. Ja sitten täällä yläpalkissa toi kilvenkuva merkkaa niin kuin sitä, että se tosiaan on suojattu sillä luottamuksellisuusleimalla. Ja tuossa kun laitetaan kursori siihen päälle, niin nähdään sen luottamuksellisuusleiman kuvaus. Eli siis tässä nyt demoa varten mä oon määritellyt tänne 3 eri luottamuksellisuusleimaa. Ja tässä on näiden kaikkien kuvaukset ja se automaattisesti sitten laittaa kaikkiin uusiin dokumentteihin tämän sisäinen leiman. Sitten jos me halutaan madaltaa tätä luottamuksellisuusleimaa, niin mä oon laittanut tänne tämmöisen vaatimuksen, että se vaatii aina käyttäjältä perustelut sille luottamuksellisuusleiman alentamiselle. Ja tässä on näitä valmiita optioita, että se käyttäjällä ei mene ihan kauheasti aikaa, kun te kirjoittaa siihen jonkun syyn. Ja sitten kun se muuttaa tai alentaa sen, niin se automaattisesti tulee taas tuohon. Ja sitten tänne mä oon määritellyt kanssa tämmöisen SharePoint-sivun, jossa nämä yrityksen luottamuksellisuusleimakäytännöt on avattu sitten tarkemmin. Eli tässä taas se, että käyttäjän ei tarvitse sitten noita dokumentteja leimatakseen aina mennä etsimään sieltä, että no mikä se meidän leimauskäytäntö oli, mitä nämä leimat oikeasti tarkoittaa, vaan ne on suoraan tuolla linkitetty. Ja yksi on ehkä sitten myös se, että toi pakottaa jonkun leiman. Että siellä jokaiselle tiedostolle tulee luokka heti, kun se tiedosto luodaan. Se ei voi niinku unohtua. Kyllä. Ja jälleen tullaan sitten siihen, että miten se Copilot sit saa sitä uutta tietoa niin kuin opittavakseen ja käytettäväkseen, niin toi merkkaa myös siinä. Kyllä. Ja tässä sitten tulisi se kyseeseen. Mä en ole nyt sitä tänne konfiguroinut, mutta sanotaan, että mä kirjoittaisin tähän vaikka henkilötunnuksen tai merkkijonon, joka ainakin näyttää henkilötunnukselta. Niin se sitten automaattisesti tunnistaa, että tässä on henkilötunnus ja voisi vaikka korottaa sitä leimaa, tai me voidaan jopa tehdä niin, että se kryptaa sen tiedoston, jolloin vaikka se niin kuin lähetettäisiin organisaation ulkopuolelle, niin se ei kuitenkaan sitten aukea. Just näin. Ja kaikki tällaisia asioita, jotka on nimenomaan tehty, jotta sen tietotyöläisen ei itse tarvitsisi muistaa joka käänteessä, joka ikistä niin kuin asetusta ja kilkettä ja nappulaa sinne niin kuin paikoille. Yes. Tässä kohtaa muistutan edelleen, että chattiin saa laittaa kysymyksiä tarkentavia. En tiedä, onko sinne niitä jo tullutkin. Peukkua näytetään tuottajalta, että hyvä huomio. Nostetaan niitä sitten keskustelun tuossa loppupuolella, mitä sinne ikinä nouseekaan, niin myös ehkä tähän keskusteluun. Nyt jos viedään sitten tätä teemaa ehkä rahtunen pidemmälle. Me ollaan puhuttu siitä, että peruslisenssillä saa sitä ja tätä. Microsoftin tuotteiden nimet on ne ja nämä. Mutta me ollaan puhuttu tosi perustasosta. Ei kuulosta vielä siltä, että tässä olisi maailma muuttunut ja mullistunut niin hirveästi kuin mä lupasin. Mutta entäs sitten, kun me ruvetaan automatisoimaan meidän tietoturvaa? Entäs sitten, kun me tuodaan sinne meidän tietoturvaan se tekoälykerros? Tämä on ehkä yksi syy myös sille, minkä takia Microsoftin vauhti tässä tietoturvassa on kehittynyt. Tai on ollut niin kova viime vuosien aikana, että kun me ollaan viety tieto sinne pilveen ja meidän kaikki työkalut keskustelee keskenään, niin me ollaan pystytty rakentamaan aivan erilaisia automaatiokerroksia. Ja nyt taas ehkä kuulostaa myyntipuheelta, mutta aiemmin tämä on ollut kolmannen osapuolen järjestelmä, joka kerää dataa, logittaa sitä, joku analysoi sitä, joku seuraa, joku raportoi, joku tiketöi. Ja nyt pyritään sellaiseen tilanteeseen, että ainoastaan kun on oikeasti kriittistä tietoa, niin lippu nousee pystyyn ja automaatio vie sen tiedon oikeille henkilöille, antaa parhaimmillaan jopa ensimmäisen reaktion siihen. Miten sä lähtisit miettimään, jos puhutaan nyt kuitenkin perustasosta?
Mitä kaikkia reittejä pitkin me voidaan lähteä ajattelemaan tietoturvan automatisointia? No tuossa tietysti tuli jo esimerkkinä toi luottamuksellisuus, leimaus ja sitten tietysti automatisointina voidaan pitää myös tätä conditional accessia, eli että se automaattisesti aina sen laitteen ja käyttäjän ikään kuin turvallisuus- ja riskitason tulkitsee ja sitten siitä ei tarvitse lähteä millekään IT-vastaavalle sitä viestiä, että päästetäänkö nyt käyttäjä sisään, vaan se tekee sen automaattisesti. Sitten tietysti kun puhutaan Defenderistä, siitä haittaohjelmatorjunnasta, niin siellä on siis sekä tämä niin kuin automaattinen vastaus niihin tietoturvapoikkeamiin. Tietysti se nyt on ihan yksiselitteistä, että haittaohjelmatorjunta torjuu sen haittaohjelman silloin, kun sinne laitteelle tulee automaattisesti. Mutta lisäksi sitten semmoisista pienemmistä tietoturva, ei välttämättä edes poikkeamista, vaan huomioista me voidaan tehdä niin, että siitä sitten lähtee sille kyberturva-analystille tai IT-vastaavalle, kuka se nyt onkaan sitten, niin tutkittavaksi se tapaus. Ja hänkin voi sitten hyödyntää Defenderissä sitä automaattista tutkintaa, jolloin se Defender kertoo ikään kuin tiivisteen siitä tapahtumasta, että vaikka se antaa ne kaikki tekniset tiedot, ne kaikki logirivit ja tämmöiset, niin tässä on ehkä just se niin kuin tehokkuus ja ajankäyttö, että todennäköisesti se tekoäly sitten kuitenkin tiivistää sen nopeammin ja sillä tavalla ymmärrettävästi, että siihen tutkintaan ei kulu niin paljon aikaa, vaan voidaan tehdä se päätös sitten nopeammin. Ja kun tämä juuri ehkä, jos otetaan niin kuin askel taas historiaan, niin meillä oli iso pino itsekonfaktoisääntöjä, se IP-osoite ja toi käyttäjätunnus tätä, ja ne oli niin kuin kaikki joku joskus syöttänyt ja keksinyt ja kehittänyt. Nyt me pystytään niin kuin tavallaan osittain automatisoimaan se tarve. Et nimenomaan se mainittiin, että on niin kuin käyttäjien riskiluokittelu, se roolipohjaisuus ja se semmoinen tietynlainen niin kuin työnkuvapohjaisuus, että mihin sun niin kuin kuuluu tavallaan päästä. Sitten kun me ruvetaan lyömään lisää automaatioa, lisää tekoälyä, me joudutaan ostamaan lisälisenssejä, mennään siihen kohta, mutta me voidaan sitten tosiaan, niin kun, puhutaan termistä anomalia, että miksi tämä käyttäjä teki noin, se ei koskaan tee noin. Että me niin kun opitaan tunnistamaan sellaista käyttäytymisdataa tavallaan, ja me saatetaan niin kun huomata joku murtautumisyritys ennen kuin se murto on edes tapahtunut. Koska nyt vaikka niin kuin mä käytän itteni esimerkkinä, että yhtäkkiä mä alkaisin uimaan tuolla meidän organisaatio, jossa on niin kuin tietoturva, dokumentaatio, prosessikansiossa, niin siitä nousee lippu pystyyn, että ei tämän tyypin työnkuvaan ei millään tavalla kuulu heilua täällä. Ja sitten niin sitä ruvetaan katselemaan tarkemmin, että onko tässä jotain selvitettävää. Ja sitten nuo riskiluokat, se on sitten taas oikeastaan lisäominaisuus, eli ei kuulu varsinaisesti tähän Business Premium-tasoon, mutta se on kuitenkin sitten mahdollista tehdä niin, että se järjestelmä tunnistaa esimerkiksi, kun se käyttäjä on kirjautunut ja se ei ole päässyt sisään, se on laittanut väärän salasanan tai se on vaihtanut salasanansa monta kertaa, jolloin sitten se riskiluokitus sillä käyttäjällä nousee ja sitten se taas keskustelee tämän conditional accessin kanssa, että kun käyttäjällä on tietty riskiluokka, niin sitten vaadi siltä vaikka se kalasteluresistentti MFA-metodi. Jälleen asioita, jotka automaattisesti ohjaa sitä käyttäjää. Et kyllähän me nyt siis joskus me sohlataan sen salasanan kanssa, tai käy vaikka tämmöinen hassu vahinko, että sun työpuhelimessa eksyy sun 5-vuotiaan tyttären käsiin, ja sitten se on se PIN-koodi mennyt siihen sen 7 kertaa väärin. Niin nämä voi olla vahinkojakin, mutta se, että me ei jätetä sitä vastuuta vaan sille työntekijälle, vaan sitten siellä on sellaisia tietynlaisia turvallisuuskerroksia, turvallisuusautomaatioita, jotka varmistaa, että jos kyseessä oli vahinko, niin se on aika pieni vaiva, se tuplavahvistus. Ja jos kyseessä ei ollut vahinko, niin sitten se murto loppui siihen. No, Business Premium, mitä mä nyt sanoisin tämän? Tämä kattaa siis tämä kokonaisuus, mikä me ollaan nyt käyty tosi nopeasti läpi, niin kattaa varmaan 50% niin kuin PK-yrityksen tarpeista. Pienellä sellaisella niin kuin harkinnalla, ehkä ulkoisen konsultin tuella, niin me pystytään ottamaan tästä jo tosi paljon tehoja irti.
Mutta sitten kun tämä laitetaan, vaikka nyt ajatellaan näin, että me ollaan kasvuorganisaatio tai me ollaan tekemässä jotain sellaista tuotekehitystä tai palvelusuunnittelua, joka vie meidät kohti enemmän reguloitua toimialaa. Niin kun me rakennetaan tämä pohja kuntoon, niin meillä on selkeä tavallaan tie eteenpäin. Ruvetaan puhumaan siitä niin kuin E5-lisenssitasosta ja siitä niistä niin kuin kovennetuista tietoturvista. Me voitaisiin ehkä sen kautta niin kuin niputtaa sitten tämä meidän keskustelu. Eli meillä on vähän niin kuin otsikko E5 Security polku, jos näin voisi sanoa. Että jos tämän keskustelun pohjalta vaikka tuli semmoinen olo, että meillä on nämä jo aika hyvässä jamassa. Mä tulin tänne, koska mä haluan enemmän. Et pystyykö Microsoft siihen, mihinkä muut tarjoajat on pystynyt joitain vuosia sitten jo, niin vastaus on, että pystyy. Jos mietitään niin kuin E5-lisenssiä, joka nyt on investointina sitten joitain kymppejä kuussa, mitä kaikkea se tuo lisää? No esimerkiksi sinne identiteetin hallinnan puolelle semmoinen aika yksi peruspalikka on tämmöinen niin sanottu PIM, eli Privileged Identity Management, eli vapaasti suomennettuna ehkä tämmöinen niin kuin, korkeampien käyttöoikeustasojen identiteettien hallinta. Eli siis käytännössä se tarkoittaa sitä, että meillä ei tarvitse välttämättä olla sitä Global Admin roolia esimerkiksi sillä Global Adminiksi nimetyllä käyttäjällä koko ajan päällä, vaan se voi käydä aktivoimassa sen roolin ainoastaan silloin, kun se sitä tarvitsee. Ja sitten vaikka 4 tunniksi tai 8 tunniksi, mitä se ikinä vaatiikaan tehdäkseen sen tehtävän, jota se rooli sitten vaatii. Eli me esimerkiksi sillä vältetään sitten tilanteita, jossa ollaan niin kuin puolivahingossa kirjauduttu käyttäjälle, jolla on enemmän oikeuksia kuin tarvittaisi, ja sitten vaikka klikataan jostain väärin, ja sitten kun sillä käyttäjällä onkin oikeudet poistaa se kaikki, niin sittenhän se kaikki poistuu. Kyllä. Ja me myös saadaan sitten aina tästä logimerkintää, että kun joku käyttäjä on korottanut sitä oikeustasoa, me voidaan laittaa siihenkin vaatimus perustella se korotus. Just näin. Ja toki tietysti siis auditointi sitten jälkikäteen, että kun me mietitään, että mitä kaikkea meidän järjestelmässä on vaikka menneen vuoden aikana tapahtunut, minkälaisia muutoksia on tehty, näistä jää kaikista niin kuin audit-reili. Toki se nyt ei E5 liity. Sitten ehkä myös, kun me puhutaan pilvestä, Azuresta, meillä on siellä palvelimia, meillä on pilvisovelluksia. E5 tuo lisäleijeri myös niin kuin niiden tietoturvaa. Kyllä, eli siis tämä Microsoftin Sentinel on sitten, se ei varsinaisesti kuulu E5-lisenssitasoon, mutta se on kuitenkin edullisempi käyttöön ottaa sen päälle. Eli tietyt datalähteet saa sitten sieltä ikään kuin ilmaiseksi tai siihen lisenssiin kuuluvasti siinä, missä se olisi käytön mukaan laskutettavaa toisen lisenssitason alaisuudessa. Ja tämä SIEM, eli siis Microsoft Sentinel on tämä tuote ja SIEM on se tarkoitus, mitä se palvelee, eli siis Security Information Event Management, eli siis kun on tietysti tämä haittaohjelma, torjunta, ja sitten meillä voi olla se poikkeamareagointi siihen päälle, eli sillä IT-vastaavalle lähtee sitten ilmoitus näistä tietoturvahuomioista, jotka ei välttämättä ole tietoturvapoikkeamia varsinaisesti. Me voidaan laajentaa sitä tai poikkeamareagointia tällä SIEMillä sikäli, että me saadaan koko sen, ei pelkästään sitä päätelaitteesta, ei pelkästään palvelimista, vaan koko sen ympäristön laajuisesti, esimerkiksi niistä identiteeteistä, esimerkiksi datan käytöstä, niin samaan paikkaan ne tapahtumat. Eli siis sanotaan, että tulee uusi poikkeama, niin ne kaikki poikkeamat liittyy ne sitten käyttäjiin, laitteisiin, palvelimiin, mihin ikinä, niin tulee samaan paikkaan ja siinä on sitten nämä niin kuin samat ominaisuudet niiden käsittelyyn ja samat yhteenvedot ja laitteiden aikajanat ja kaikki, mistä pystytään niin kuin näkemään se kokonaiskuva. Me voidaan tässä kohtaa vilauttaa sitä kuvaa, missä me pystytään tavallaan myös osoittamaan se, että kun meillä on nämä niin kuin laajat valvontatyökalut käytössä, niin me voidaan rakentaa sinne se tekoälykerros sisään, jolloin kun siis mietitään minkälaista niin kuin datamäärää, minkälaisesta datamäärästä, minkälaisesta seurannasta me puhutaan tässä yhteydessä, niin
Kukaanhan ei voi olettaa, että meidän niin kuin PK-organisaation IT-tuki istuu ja tuijottaa koko aika niin kuin eventtejä, että mitä täällä tapahtuu ja missä voisi olla parannettavaa ja missä voisi olla kovennettavaa. Mutta kun me rakennetaan se tietoturvastäkki tavallaan yhden sateenvarjon alle, jos tämmöistä termiä käyttäisi, me saadaan niin kuin paras varmuus siitä, että nämä oikeasti keskustelee keskenään. Nyt en taas sano, etteikö erilaisia sovelluksia saisi keskustelemaan keskenään, mutta tässä ratkaisumallissa se on niin kuin perusoletus, se on siellä niin kuin integroituna, sitä ei tarvitse itse tehdä. Ja sitten kun me lähdetään miettimään, että miten me hyödynnetään Copilotia, niin me pystytään tavallaan valjastamaan se Microsoftin sisään rakennettu tekoäly meidän niin kuin tietoturvatyöntekijäksi. Se väsymättä ruksuttaa, katsoo havainnot läpi, priorisoi ne, eskaloi ne oikeaan suuntaan, toteuttaa sen ensimmäisen tason toimenpiteitä. Totta kai siis sitä täytyy kanssa seurata ja valvoa, ettei se nyt siellä niin kuin vuositolkulla ihan omiaan touhua. Mutta se tuo tavallaan suuryritysten tietoturva-automaatio niin PK-kenttään. Kyllä, ja toi Copilot for Security, eli siis on erillinen tuote tähän Microsoft 365 Copilottiin verrattuna, niin se on juuri tullut osaksi E5-lisenssiä, tai tietty käyttömäärä on tullut osaksi E5-lisenssiä, jolloin se helpottaa myös sitten niiden analysoijien ja IT-vastaavien ja hallinnoijien toimintaa siinä tietoturvan reagoinnissa, sikäli, että me voidaan kysyä siltä Copilotilta taas keskitetysti liittyen koko sen organisaation tietoturvadataan, että vaikka että keillä käyttäjillä on ollut se korkea riskitaso viimeisen viikon aikana, niin se niistä eri lähteistä sitten kerää sen datan siihen yhteen vastaukseen. Ja sitten se voi myös tosiaan tehdä niitä toimia sen analysoijan puolesta, eli kun se tuo sen yhteenvedon että siihen kysymykseen, niin sitten se ehdottaa myös sulle, että mitä tälle asialle sitten tehtäisiin. Niin sitten se tuo siihen, että jos haluat, että blokkaa vaikka nämä riskitason käyttäjät, niin tuosta yhdestä napista niin ne on blokattu. Hei, meillä alkaa aika olen käytetty. Tähän loppuun ehkä semmoisena niin kuin yksittäisenä nostona, mikä oli meidän niin kuin edellisen webinaarin se todellinen pihvi, mitä me halutaan painottaa tässä keskustelussa, on se, että kun tuo Business Premium-lisenssitaso on hankittu, niin se on niin kuin todella tehokas kone. Se kannattaa hyödyntää täysmääräisesti ennen kuin lähtee oikeasti investoimaan vähän niin kuin, onko tässä päätä, onko tässä häntää, kaikki vähän joka puolelta. Istutaan alas ja mietitään, että miten toi niin kuin valjastetaan just teidän organisaation tarpeisiin tai just sun organisaation tarpeisiin, kuinka paljon potentiaalia siellä on ja mitkä on ne pienet viikit, jotka pitää räätälöidä, että se palvelee kaikkein parhaiten. Mulle huijataan siellä, että olisiko meillä niin kuin ihan kysymyksiä. Kyllä. Eli voisitteko vielä kerrata, jos olemme ottamassa Copilotin käyttöön organisaatiossa ensi vuonna, että missä vaiheessa kannattaisi määritellä, mitä tietoa se etsii sisäisesti ja mistä tai mikä on oletusasetus? No tietysti se kannattaa määritellä ennen sitä käyttöönottoa, että ehkä niin kuin työläinvaihe siinä määrittelyssä on itse päättää se, että mikä tieto sille Copilotille sallitaan, että tehdään se yrityksen sisäinen määrittely. Sitten teknisesti sen tiedon siirtäminen semmoiseen paikkaan, jossa se Copilot ei pääse siihen käsiksi, niin se nyt ei ole siis mikään temppu. Se on hyvin nopeata, että kun organisaatiolla on ne omat prosessit, ne omat käytännöt, ne omat näkemykset ja visiot siitä, niin sitten kun se on kunnossa, niin se on ihan helppo toteuttaa kyllä. Tuonne on jopa tullut niin kuin, SharePointiin esimerkiksi nyt viimeisien kuukausien aikana semmoinen ihan yksiselitteinen nappi, vaan mistä sä voit käydä sivustokohtaisesti joko sallimassa tai blokkaamassa siltä Copilotilta pääsyä. Lähtökohtana on se, että jos me autetaan asiakkaita tämmöisessä projektissa, niin meidän ensimmäiset kysymykset on se, että missä teidän tietoa on. Että onko se vain SharePointissa vai onko se vielä jollain on-prem-palvelimella. Ja ketkä siihen pääsee käsiksi. Just tämä. Sitten me kysytään, että onko teillä tiedon luokittelu niin kuin jollain tavalla jo olemassa. Että oletteko te niin kuin, vaikka nyt sitten manuaalisesti keksineet jonkun ohjeen, että näin tämä pitäisi tehdä. Ja sen jälkeen niin kuin juuri toi, että
miten te haluatte, että se niin kuin menee, että onko johtotason, onko operatiivisen tason, onko tietoturva, miten se luokittelu rakennetaan. Me demotaan yksinkertaisilla malleilla, siitä voi tarvittaessa tehdä monimutkaistakin. Tässä vielä toinen kysymys. Yes. Meillä on käytössä monia näitä ominaisuuksia, mutta jotain uuttakin tässä on tullut. Saako teiltä apua, jos haluaisimme varmistaa, että onko nämä nyt tehty oikein ja onko jotain, mitä voisimme vielä varmistaa tai lisätä? Kyllä. Menee myyntipuheen puolelle, mutta kyllä saa siis yksinkertaisimmillaan kyseessä on noin, sanotaanko päivän harjoitus. Me tehdään sen ympäristön tekninen skannaus, eli käytännössä käydään läpi joka ikinen tietoturva-asetus, mikä siellä järjestelmässä on. Jep, mutta ei tietenkään manuaalisesti, vaan meillä on skripti, joka vetää ne kyllä sitten meille raporttiin. Mutta ehkä sitten se tärkein juttu on se, että se skripti peilaa parhaisiin käytänteihin ja Microsoftin suosituksiin, niin sitten se niin kuin taika tapahtuu siinä, että sitten ne tulokset analysoidaan haastattelumuotoisena. Eli me tehtiin tämmöisiä löytöjä, täällä on tämmöisiä asetuksia, onko sille liiketoiminnallinen peruste, onko tämä laitettu tällaiseksi tietystä syystä. Eli tarkoitus ei ole se, että nyt lyödään kaikki just niin kovaksi kuin vaan ikinä voi, vaan niin kuin keskustellaan sitten myös auki se ymmärrys siitä, että mikä se tekninen tavallaan vaatimus on. Onko siellä vaikka joku legacy-palvelu tai joku tällainen, joka vaatii tietyn asetuksen, vai onko se kulttuurikysymys. Ja sen jälkeen pystytään niin kuin, esittelemään vaikka vuoden tiekarttaa. Tässä järjestyksessä pikkuhiljaa eteenpäin. Ei maailma tule valmiiksi koskaan yhdessä konsultointiprojektissa, mutta kyllä. Loistavaa. Hei, me saatiin edellisestä webinaarista jonkun verran palautetta, mutta toivon kaikkien läsnäolijoiden antavan sitä ihmeessä lisää. Muuhun ja Arttuun saa olla yhteydessä sähköpostitse minun myös tuolla niin kuin ihan LinkedInin puolella, juttelen mielelläni myös ihan vapaamuotoisesti. Otaverkon tavallaan tietoturvapalvelut, jos niputetaan, niin kaikki se, mistä me puhuttiin tänään, niin me tehdään. Me tehdään myös verkkoja ja palomuureja ja muita, mutta ne ei liity Microsoftiin, niin ne jää tänään pois. Et mielellämme voitaisiin istua tämän webinaarin jälkeen alas vaikka puolen tunnin semmoiseen kartoituskeskusteluun, että mikä tässä jutussa resonoi, mikä aiheutti ehkä lisäkysymyksiä, mistä voisi sitten just teidän organisaatiolla saada parhaan hyödyn irti. Kysymys tuli vielä, jos pystytään suoraan vastaamaan. Paljonko tuollainen analyysi kustantaa? Lähtökohtaisesti niin kuin laajimmillaan niin tällä hetkellä 2700 €. Ja se on sitten ihan haastattelusaatavuudesta kiinni, että onko se valmis viikossa vai alle. Tekisi mieleni sanoa, että se on hyvin edullisesti hinnoiteltu kartoitus. Mutta hei, kiitos Arttu. Kello on aika paljon. Kiitos taas taustajoukoille. Meidän tuottaja ei tällä kertaa revennyt montaa kertaa nauramaan, kuten viimeksi. Kiitos kaikille osallistujille. Tästä tulee sitten vielä myöhemmin tallennejakoon heille, jotka joutuu jättämään kesken tai ei ennättänyt heti paikoilleen. Jaetaan YouTuben kautta, niin voitte sitten oman organisaationne ja tuttujen kanssa sitä myös jakaa, jos tuntuu siltä, että tästä voisi olla hyötyä. Minä kiitän nöyrästi. Toivotan kaikille oikein hyvät joulut nyt, kun tässä kohtaa vuotta ollaan, ja toivottavasti päästään juttelemaan webinaarin jälkeenkin. Joo, kiitos minunkin puolesta ja hyvää joulua. Yes.